Nyt se on muuten juttu sillä, että kattokaas mikä instrumentti tässä on. Vittu, mä oon tämmöstä varmaan 3. luokalla viimeksi kokeillut. Mä en muista varmaan edes sointuja. Ukkonoa. Ei se mene sinne päin. Tää on muuten... Ei vittu. Mä oon niinku 3. luokalla tämmöstä Made in Indonesia. 3. luokalla viimeksi tämmöstä vehettä käyttänyt. Tätä mä oon jo itse asiassa pikkusen treenannut. Mä saan pysyä tätä vireessä. Siis... En mä edes osaa sointuja tämmöseen soittimeeseen. Ei kyllä. Kokeillaan nyt vielä. En mä saa pysyä tätä vireessä. Mun hengitys menee niin epätasaisesti. Vähän Pasi Viherahoa lainaillekseni, niin täytyy nostaa kyllä hattua semmosille, jotka tätä niinku soittelee ihan huvin vuoksi. Siis, tää on kyllä aikamoinen soiti. Tämä on poliisi! Liikkumatta! Au! Nyt alkoi tinittää. Mutta siis tämmönen on kyllä aikamoinen soiti. Pakko nostaa hattua niille, jotka tämmöstä soittelee ihan huvin vuoksi. Kyllä piano on enemmän mun instrumenttini. En mä saa tätä pysyä vireessä. Aikamoinen vehe.